No niin, ja oikein hyvää iltaa, jota omaa päivää, ihan mitä se kukataan sillä, kun tätä videota eikö nyt katsomme. Nyt meillä oli sitten tämän pelin toiset rivalaspalkinnot, ja tarkoittaa noin Divisiona 4 palkinnot. Koitin ehtiä vetää kolmoseen, mutta en ehtinyt sitten loppujen lopuksi valitettavasti. Mutta nyt mä skippasin vahingossa vielä noin paketitkin, mitä täältä oikein saa. Mutta sieltä saa tämän yhden pikin, ja sieltä sai jonkun paketin jotain kolikoita, ja sitten sai kaksi niitä jotain 75x jotain paketteja. Mutta kohtahan meidän nähdään kuitenkin. Mutta viimeksi, kun me avattiin 1.4.8 plus Rare Gold Press pikki, niin sieltä tuli 2.8.4. Joten se ei kauhean paljon vaadi, että tästä nyt jotain paikempaa tulisi sitten tässä kohtaa. Siitä lähtee. Anna jotain hyvää vahvistusta. Okei, sieltä tulee kiinni. Tää on neljästä näköjään. Mun mielestä siinä vitosdivisionissa oli valinta kahdesta, joten tämähän on aika iso tupla V. Mutta mois kiinni. Tää oli jossain kohtaa aivan niin kuin älytön prospekti. Tästä piti tulla joku the next great big thing. Mutta ei nyt ole ehkä ihan niin lähtenyt kuin odotettiin. Mutta tupla kolmen tähden ei ihan optimaalinen. Statsit on aika lailla tämmöistä aika avioke meininkiä. Tuolla on näköjään 90 jumping, 93 heading, mikä on ihan kiva, mutta eikä siihen ne hyvät statsit sitten jääkin. Ja ei mitään sen kummempaa playstyleissa, mutta kyllä toi kiin otetaan. Se on meikäläisen ensimmäinen spessulappu. Mutta hei, tämähän on tradeable vielä. Nice, mä en edes tiennyt, että nää on tradeable. Alright, tällä tuskin on mitään hintaa. No 13K suunnilleen. Yes, kyllä me nyt se otetaan. Mutta päivän kysymys, mitä mieltä te olette tästä 15 voitosta, että pitäisikö sen olla vähemmän vai pitäisikö sen olla enemmän vai pitäisikö sen olla sopiva? Itse tämmöisenä kunnon himokrindeenä tykkään, että se on 15 voittoa. Mua se ei haittaa sinänsä, mutta mä voin tajuta, että joidenkin mielestä se saattaa ehkä olla liikaa. Mutta täällä on tosiaan 82 plus Totvi Player Packi, 75 plus X15, 75X25 ja megapaketti. Aloitetaan tällä megasella paketilla ja katsotaan, tuleeko täältä jotain kivaa. Sieltä ei tule ainakaan walkouttia. Ja sieltä tulee Kimpembe. Joo? Onko? Vai Hernandez, alright. Kiva, 8.3. Aina kiva nähdä. Ja ei sitten oikeastaan mitään muuta sen ihmeellisempää. Täältä saa osa näistä lähtee pois. Täällä saa ihan mukavasti kolikoita kyllä näistä kaikista kiteistä ja näistä, kun on jo pitänyt noi Quicksell-hinnat aika ylhäällä, joten se on ihan mukavaa. Sitten eiköhän vaan säästää tuo Totvi-paketti viimeksi, koska nyt hyviä Totvi-pelaajia on ollut niin älyttömän paljon tässä pelissä tähän mennessä, niin siinä on ehkä hyvät chanssit. Mutta 75x15 ja mä tällä hetkellä käykää niitä masseja siihen Baileyin hitaasti, mutta varmasti niin kyllä näistä tradeable-paketeista toivoisin, että jotain hyviä nostoja tulisi, koska tällä hetkellä mä en niin sanotusti untradeable tee niin paljon. Mutta siitä lähtee ja sieltä ei tule walkouttia, mikä on hyvin ikävää. Ja se on Immobile 82. Toki tosiaan tuonne Turkin liigaan siirrytään. Darwin Nunes, onko täällä mitään hintaa enää? Muutama tonni. No, I guess on aina kotiin päin. Heitään sellainen 3 100 vaikka myyntiin. Ehkä se sillä menee. Ja ei mitään muuta ihmeellistä. No, otetaan. Se on aina kotiin päin silti. Sitten, 75x25. Tämähän on siis aika ovela tämä nimitys tälle paketille. 75 plus X25 Rare Gold Press paketti. Tämä kuulostaa niin hyvältä. Tämä on sillä, että ai että tämä on joku spesiaali paketti. Mutta 75 plus, nehän on kaikki, niin kuin, kaikki kultapelaajat. Niin tämä on käytännössä sama kuin 100K-paketti, mutta tässä on yksi pelaaja enemmän. Joten se hämää tosi paljon. Tämä kuulostaa paljon pakemalta, mitä se oikeasti on. Mutta siitä lähtee. Oho, painaa vahingossa ympyrää. No, ehkä tämä tuo meille jotain onnea. Siitä lähtee nytten. Anna meille yksi walkout. Come on! Ei ole tääkään walkout. Come on, älä jaksa. Tää on se 84 keskikenttäpelaaja Juventuksesta. En muista hänen nimensä. Joukko Russo. Tulee parempi Greenwoodi. Lamin ja Maa oli ihan kiva. Ja ei mitään Cheap Beast-pelaajaakaan valitettavasti, joten tämä nyt ei näytä tällä hetkellä mitenkään älyttömän hyvältä tämä meidän pakettien avaus tähän mennessä.
Mutta 82 plus Team of the Week pelaajapaketti, sen voi muuttaa. Ja kyllähän siellä niitä pelaajia on vaikka kuinka paljon, mitkä kelpaisi. Ja tässä kohtaa, niin laittakaa ihmeessä kommentteja, että mitä te saitte näistä rivalspalkinnoista. Ja mä toivon teille myös, jotka ette ole vielä näitä avannut, niin mä toivotan teille oikein hyvää pakkaa onnea. Ja olisiko meillä taas joku pakettimetodi nopeasti täältä näin. Alright, avataan GoProlla. GoProlla voidaan avata tämä paketti, vaikka jos se toisi vaikka onnea. Ja tosta noin. Noin, siitä se lähti. Alright, come on, ole joku hyvä pelaaja, please. So walk out, eli se taitaa olla ennenkin, joka sinä olet. Left mid Ranska. Ei mitään hajua, voiko täällä joku beast tai joku naispelaaja, mutta oliko sitä jotain beastia ja naispelaajia? Se on Dufour 86. Alright. Alright. Ihan decent. Ja hyvin lyhyt, neljä tähän skillit. Nopee. Ihan, yhdessä agility on kyllä ihan kiva. Mutta ei kyllä mikään maailman ihmeellisin playstyle, että ihan kiva. Ei nyt niinku huonommasta päästä lappuna on, mutta vähän veikkaa, että ei kyllä hälyttömästi tuu käyttöön, mutta No joo. Kyllähän niin siis paikemmat palkinnot olisi kyllä voinut olla, mutta loppujen lopuksi kun miettii, niin kuitenkin se on ihan kiva, että osa näistä on trade-up tänä vuonna, niin se aina auttaa kekäämään kolikoita ja muutenkin sieltä sai sen joku 30 tonnia vai 40 tonnia, mitä niitä kolikoita sai, niin kotiapäin se on aina, mutta jotain vähän paikempaa mä olisin ehkä halunnut. Mutta toivottavasti te saitte sitä jotain paikempaa sitten. Hyvin paljon kiitos katsomista tässä kohtaa, ja me näkyillään sitten taas, kun on uutta kontenttia. Kiitos katsomisesta ja hei hei.